varmaan työnnätte. Sieltä annatte tulla. Hyvin tulee. Joo, annatte tulla lisää vaan vielä. No niin, no nyt pikkusen lisää vielä. Vähän vielä. Vetäkää jalkoja. Ja nyt työnnätte. Samalla työnnätte. Silmät auki ja katso tänne päin, minä kiristää. Lisää. Vähän vielä. No ei enää. Nyt ei enää sun auki. Sitten jalat sääntyy rouva. No niin, hieman hymyä. Liisa, kai sä haluat muistaa. Ja vitut. Crazy girl. Grazie, David. Ollaanko valmiina? Alt fertig. Huomenta. Huomenta.
sieltä kaikkia, mutta Ilkka on kovasti siellä soittamassa ja kuitenkin sinne konserttimattavat tuolla Tanskassa. Ja Hakkarainen, pane nappi. Pane kunnolla. Loppuleikit! Jopa että jos ei tohri muutu, niin minä otan liput pois ja saattaa opettajan, kun saa hakea ne tallinta sitten. Tuleeko sulle konflikti? Mikä? Hyppää tarkalle. Älä jätä sitten jalkoja pinnojen väliin. Pankaa pusakat naulaan. Missäkäs mustalainen piirissä? Taisi olla jossain hevosliikunnassa. No niin, mennäänpäs tästä tiedon ääreen. Lissu, tule tänne. Pane noin luumut kiertämään. Jalat pois pulpetilta. Anna nyt tänne. No hiljaa pieni. Tuossa kaikki on pientä. Tänne se. Riku myös.
Sori Hakkarainen, sulle ei tainnutkaan jäädä yhtään. Hän on ottanut siitä. Pete. Sisään vaan. Terve, terve. Käy peremmällä. Hei. Päivää, pojat. Päivää. Liisa nappasi rehtorille tuoli. Tosiaan, onhan teille tyttökin täällä. Kyllä poikia nyt kelpaa, kun teillä on Liisa. Mitenkä Liisa muuten on sopeutunut tällaiseen pienempään työyksikköön? Liisa, minne sä oot menossa? Olipa tytöllä temperamentti. Välillä menee mukavammin. Niin, taitaa olla ulkomailta. Tai ainakin Ruotsista. Jos olet kadottanut tupakka-askin, saat periä sen koulun kassakaapista kesäkuun ensimmäisenä päivänä saatuasi päästötodistuksen. Näkemiin. Ei tarvitse nousta. Mene vittu! Hoitanpas fysiikan vihot esille. Jos ei ole vihkoja, niin kirjoitetaan paperille. Kyllä vaan kirjoitetaan. Paperi. Mitä säkin paperilta teet? Tuo sulle kuuluu. Hakkari on sun paperi. No niin, kirjoitetaan. Pete, käy se kans töihin. Ei mulla kynää. Lainaa Jussilta. Ei sillä ole enää kyni. Oo, on sillä varmaan. No niin. Kahden pinnan välisestä hankauksesta johtuvaa liikettä, vastustavaa voimaa nimitetään kitkaksi. Piste. Hakkarainen, tuleeko sulle mieleen ala-asteelta kitkan eri lajeja? Lepokitka ainakin yksi. Ynkkaskitka. Onks pojalla kädet känsillä?
Liukumiskitka. Hyvä. Puhutaan liukumiskitkasta. Kappaleen liukuessa pitkin toisen kappaleen pintaa. Kirjoitetaan vielä. Kitkan suuruus riippuu hankaavien pintojen laadusta. Piste. Hakkarainen, käytä juomunäkkiä, niin ei tuu niin äkkiä. Pete! Ai perki! Vittu! Rauhoituessa. Anna poikien räkättä tyhmä. Aina vaan annetaan koskaan saa rauhassa. Voi vittu! No, älä viittu turhaa. Ai jos kapat vai? Kiitos. Mitä me voidaan tuollaisessa tilanteessa oikein tehdä? Ettekö te tiho-opettajat mitään? No mitä siinä on tehtävänä, mutta kun hävetä? No. Mä ymmärrän, kun toi pappa aina jaksaa sitten sitä. Päivää, päivää. Päivää. Mitäs sapuskaa tänään on? Perunamuusia ja makkarakastike. Kiva. Minä en kerta kaikkiaan jaksaisi tätä. Ja yhteiskunnan toivot. Ja pojille tietysti isot annokset. Vähän muut ilman. Let's hakkaran himoon. Suotta sä sitä aina kiusaat. Mitä nyt? Hullumies. Anna vähän sitä. Pidä poika huoli omista asioista. Siivaappas nyt suutas, Jussi. Nyt syödään. Mä otan hakkaan siihen. Mä otan lissi. Jogurtit pöydälle. Kyllä näin. Ei niistä tapella. Hei, näytä sitä reskakorttia. Pappa ja porukat, täällä menee kovaa. Tulkaa perässä, reiska. Tokiks se? Se on varmaan Freudissa luonut se. Mut sulla on pari vuotta sellaisia. Kyllä Reinonkin olisi kannattanut päästökirja ottaa, vaikka onkin jo 16. Miten, niin siellä on hyvät liksat. Niin Mannenvedelläkin opin. En mustalaisilla muita olekaan. Ku se poika kuppiis. Syössä vaan poika alkaa puhuta fiksupies puheisiin. Pete. Mitä? Kuka luki hei aamulla Hesaria? No mitä siellä nyt oli? Vilkasta. Siellä oli taas oikein asiantuntijoiden tietoa kasvatuksesta ja koulusta. Ai sinä puhut siitä yleisen osaston kirjoituksesta? Joo, siitä. Eihän niille nykyisin mitään saisi enää opettaakaan. Oikein päät poikki mentaliteettia. Matematiikkakin se stressaa niin tavattomasti koululaisia. Mutta matematiikka on tärkeä oppiaine ihan senkin takia, että se kehittää oppilaan loogista ajattelua. Joo. Matematiikan opiskelu on nykyisin niin ylimitoitettu, että se alkaa olla pahin este monelle oppilaalle koulussa viihtymiselle. Jopa pahempi kuin sinä tai minä. On siinä mulla vastuussa tunteva kollega. Kuules nyt Heijaki. Me ollaan tekniikassa kiinni korvia myöten ja... Sekö se heitti sit matematiikan yli laidan? Mä tajussa ollenkaan.
Niin, matematiikkahan on tämän koulun tärkein aine. Tärkeä ainakin. Ei minun mielestä ihmiset tässä maailmassa matematiikkaa lisää tarvitse. Ai mitä sitten? Ne tarvitsee mielikuvitusta, tunteita, humanismia. Hyvä, hyvä. Kaskun ei kommunismia. Eikö lähdetä tunnille? That's it. Sitä paitsi ei humanismin ja matematiikan välttämättömästi tarvitse olla keskenään ristiriidassa. Ai eikö? Tarkkailuluokallahan sitä humanismia on kokeiltu jo pidemmän aikaa. Papan pojat taitaa polttaa tupakkaakin oikein luvan kanssa. Vanhemmiltaan saavat luvan. En minä hyväksy. Röpöhuulessa oli taas joka iikalla, kun aamulla ajoin kouluun. Miksi et puuttunut siihen, jos kerran näit? Mitä hyötyä siitä olisi ollut? Navan oluset sieltä olisi saanut silmilleen. Mitä sinä minulle siitä puhut? Niin, suotta puhuin. Ei tarkkailun poikia juuri ole jälkiistunnossa nähty. Minä kuritan poikia omalla tavallani. En jätä niitä teidän huoleksenne. Näkis vaan. Kuule, Reima. Ota rauhallisesti. Reima. Minulla on hyvä päivä tänään. Sinä olet varmaan noussut väärälle alalle. Moi. Moi. Mitä koululainen? Eipä mitään. Onks faija? On se. Kännissä. Väistys vähän. Mä menen sisään. Tuliko se jätkä jo? Ei, Leena vaan meni ulos. Koska sä maalatkoon sen? Kyllä mä sen homma hoidan. Niin kun ei tässä olisi muutakin kuin yksi seinä. Sehän hoitanut jätkäänkin täytyy paimentaa. Teki sekin jotain, kävi se koulunsa. Opettajat soittelee yhtenä, että poika ei käy koulua, poika ei käy koulua. Minäkö sitä vahdin ja sit pitää seinää maalata ja vahtii pentua. Ne viitti kätevässä juomistessa. Montakos kertaa se on ollut edes kotona näkemässä, että juonko minä vai enkö minä juo.
Katso nyt. Mä en oo harmaa ja vanha. No älä pure sitä jollain. Minä hommaan sulle uuden koppikaveri. Elämä kato semmoista. Hei poika! Ei meillä myydä rutanmyrkkyä. Sä olet toi... Mikäs sen tulekaan, mä en muista. En oo saanut mieleen. Muuten... Kuinka munii viiriäiset vielä? En oo isäs pitkään aikaan nähnyt. No ne markkinointimiesten hommat semmosia. Eikö on komeita lohenpoikia? Jussihan sä olet, mä muistan, joo, Jussi, joo. Kuule, ei ne mitään lohia ole. Mä laskin leikkiin. Huumoria, huumoria pitää olla elämässä. Ihan totta. Mä tunnen kuule sen kaverin, kun munittaa viiriäisiä näissä häkissä. Sitten myy ne munat torilla ja hankkii niin hyvin, että ei tarvitse mitään kouluja käydä. Joo, näin se on. No, anna olla nyt, Kalle. Varos, mä myyn sun pois. No, oles kiltisti nyt. Ja ton viiriäisä munissa on kuule niin kova latinki, että naisväki on ihmeessä, kun ei edy muuta kuin housuja ja ales laskee. Ihan totta, näin on. Joo. No en minä täällä koko ikääni ole pyörinyt. Oltiin merillä Kallen kanssa. On muuten kova kukka sarjassa. Ja kuule pelkää, kuule huonompi mies pimeällä ihan varmaa. On karmea ääni. No tuleeko sulle mitään? No ellei me lähen kahville tuonne torille. No Kalle, lakkaa nyt kuulema hankin. No uuden ostaja ihan varmaan tohon nyt. Lakkaas nyt. Se on tommonen näin, se on niin paljon vielä. Ehkä poika niin. No niin, anna röökiä. Ei mulla. Oha sulle. Ei tarttuu paskaa. No anna ainakin rahaa. No se rahaa. Ei mulla. Älä katsotaan nyt onks. No lopu. Älä käy röökiä. Älä jatka vittu. Anna sitä röökiä. Vaane nyt sitä rahaa. No ei ole. Oha sulle. Anna mä otan eräsen kanssa. Mä voin. Hei Salli. Antakaa se olla rauhassa mun kaveri. Onko. Okei. Okay. Selvä. Moi. Moi. Pärjää. Ei kannata ruveta lyömään. Me ollaan sellainen jengi kuule takana, että jos ne haluaa hakata, niin ne hakkaa kanssa. Lähdetään menee. Mitä jatkat? Moi, ei mitään kummempi.
Tapahtuuko täällä tänään mitään? Tuskin. Tuskin. Heikolta näyttää. Moi. Onks Maukka? Joo, se on tossa toimistossa. Täytyy lähteä käymään. Moi. Varukaa vittuun täältä. Ai, kato jätkät. Mitäs teille kuuluu? Mitäpä tässä? Kuhan mennään. Onko tapahtumassa mitään? Huomenna tulee katepilarit. Lissu taitaa tykätä susta. Tosiaan. Se kattoo sua siltä. Saisit siltä. Mistä sen tiedät? Se antaa, kun sen ei tarvitse pelätä. Lääkäri on määrännyt sille pillerin. No, oot sä ollut sen kanssa? Arvaa. No et. Arva toinen kerta. Noot. Puhut paskaa. Kaikki muut sen kanssa on ollut, paitsi sinä ja pappa. Ja smuguille se aina, kun niistä saa tippuri. Jaa, Hakkarainen. Puhut paskaa koko ajan. No ei nyt Hakkarainen. Minä ja Topi ollaan nussitossa. Jaa, yhtä aikaa. Näin nyt mitään seksihurjastelijoita olla. Mitä niin lekuri antoi sille pillerit? Kato, se mutsi on joku huora. Ja tommonen sosiaalivirkailija sanoi, että se kuuluu oikein riskiryhmään ja antoi sille pillereitä. No missä sen tiedät, että se lähdis mun mukaan? Kokeile. Mä lähden himaan nyt. Moi.
Leikkipä Jeesus lapsi savikuopalla toisten lasten kanssa, ja hän oli samanlainen kuin muutkin lapset. Niin he näkivät lintusten lentävän, ja he ilahtuivat ja sanoivat keskenään, tehkäämme savilintusia. Ja he alkoivat tehdä savilintusia, ja Jeesus lapsi teki niitä yhdessä heidän kanssaan. Ja kun he saivat ne valmiiksi, he katsoivat, kenen oli paras. Niin Jeesus lapsi hypähti iloissaan ja nauroi. Silloin hän nauroi ensimmäistä kertaa, sillä lintunen hänen kämmeneltään pyrähti lentoon, heilautti pyrstöään ja lauloi, si, siliuts, pääsinpäs lentoon, niin me saimme västäräkin. Mutta toisten lasten savilintuset eivät lähteneet lentoon, ja he alkoivat itkeä. Silloin Jeesus lapsi puhalsi toisten lasten lintuihin. Hän puhalsi käkösiin, ja ne alkoivat kukkua. Hän puhalsi sorsiin, ja niistä tuli puhtaita lintuja. Hän puhalsi joutseniin, ja niistä tuli pyhiä lintuja. Hän puhalsi kotkiin, ja ne lensivät ylös taivaan pilviin. No terve miehe. Terve. Mitäs poika? Äiti on töissä ja isä matkalla. Joo, Saksassa. Joo, no. Mites elukolle kuuluu? Muuten nämä meidän miesten kesken meillä on helvetin hyviä japanilaisia tanssihiiriä. Tanssiiksi? Totta kai ne tanssii. Onko sulla te kaulassa? Joo. Siinä on vitosen. 6, 70, 20 ja 10. Kuinka kauan marsmut elää, jos se ei niitä hoida? No eihän se elä ihminenkään ilman hoitoa. Se on muuten aika yksilöllistä. Tänään meillä oli jo hautajaista. Anselmi, sähän tunsit. Se hyppi aikaisen kahdella jalalla ja sitten kaatui selälle ja kuksi senkin. Siinä on auttanut muu kuin maaliset ripekset pussiin Henki Kaukkille. Se, että täältä mä erkanen, sen katso voitokseen. Niin se on, poika. Stressi tappaa ihmiset ja marsut. Onks sinne muka kaikilla nimi? On niillä. Kun ne kuolee, Anselmi. Jos se on likka, niin se on Veera. Kusettaako? No vähän. Kuse rauhassa vaan, me pidetään vahtia. Ja sitten kun oot valmis, otat puseron päältäsi ja pyyhit sen. Tuskin pyyhi. No eikä sä sitä nuoleenkaan rupee. Pyyhi! Mikä mä sillä voi, jos mä kusettan? Oisit kussut taskuus. Ette te mitään poliiseja. Poika, tää on meidän keikka. Sähän oisit voinut kusta vaikka koko talon kumoon, jos me ei oltais osuttu paikalle. Pane töpinäksi nyt, saatana! En pyyhi. Joko pyyhit tai itket ja pyyhit. Takilaan pyyhi. Sä pyyhit takilla, kun kerran tuli sanottua. Johan on jumalauta. Otetaanko koira?
Saatana. Naulako jo valmiiksi? Joo, viime tunnilla. Mutsi pyysi tekemään tukilautoja kirjalle. Onkos väristä väliä? Ei niitä tarvitse maalata. Joutaisiko toi keskitalo Jussi käymään tuolla mun luona? Kyllä, varmaan. Jussi! Hei. No mitä? Kuraattorilla on sulle asiaa. Sun ei tarvitse tulla enää takaisin tunnille. No, miten sulla on koulussa nyt mennyt? Mikäs siinä? Onko sulla kivampaa kuin normaaliluokalla? On se. Siellä on vähemmän jengiä. Ootko tavannut vielä sun vanhoja luokkatovereita? Onko sulla tällä uudella luokalla hyviä kavereita? Siis on. Mitä sä oikein kysyä? Kun me haluttais siirtää sut takas normaaliluokalle, sä kyllä pärjäisit siellä. Ai jaa. Siirrettäisikö Pete kans? Sitten ei oo ollut mitään puhetta. Sut siirrettäis. Vittu tää lapsesta. En mä lähde takas. Miten sä oikein jouduit tarkkailuluokalle? Mä pingasin. Melkein koko vuoden. Ihan totta. Ensin meni 2 viikkoa. Sitten tuli opettaja käymään. Sitten meni toiset 2 viikkoa ja sitten tuli jonkun oppivelvollisuus jätkän kanssa. Sitten meni 1 kuukausi ja sitten tuli joku nuorisovalvoja. Ja lopuksi tuli joku MS-sosiaalilautakunnasta. Mä sanoin sen, että haista vittu, niin sen jälkeen on näkynyt ketään. Mitä ne kotona sanovat? No äiti itkiä. Isä ei sanonut mitään. Tai en mä tiedä. En mä oikein nähnyt sitä. Sitten kerran, kun mä menin kouluun, niin siellä istui toinen jätkä mun pulpetissa. En mä lähde takaisin. Harkitsen nyt kuitenkin vielä sitä siirtoa. Sivulle. Vaihtaa!
Tänne heti. No. Vili juoksee mihin. Siinä. Släkis. Vitut se mitä nähnyt. Näet silmät. Lähetä menee. Kuntsa, kun sä sai me eteenpäin. Nyt ei me mitään tyhmiä olla. Siellä oli auto edes, ei se päässyt kuin taaksepäin. Toi meni ihan puhupeksi. Funtsa, sä ois päästänyt koirat perään. Se ois ollut meno se. No, se on kiva nähdä. Mitä sinä olet? Se on nähdä. Niin se ois saanut kalvan luut. Ei tuu mitään, se on tippu. Tulee! Otan röyhyä. Joo, mennään. Siinkö? Oh, wow, wow, mikä juttu? Pojat on paskalla. Kuulitsä mitään? Ei! Soittua. Hyvä.
Ei sitä tiedä, mitä sieltä on vielä tulossa! No toisaalta hinnitsee kohta koko kaupungin. Minä pidän huolen siitä, että tuo konno on joku täällä joulunista. No mihin ne panee? Kyllä se paikka löydet. Hengät pois! Mitä täällä tapahtuu? Eikö tuolta meteliä saada loppumaan? Vankin kanssa vahtimestari. Mikva, ota puhelu, sen Heikki on koti. Missä sinä olet piileskellyt? Mitä sä oikein mölyät täällä? Onko teillä edes puhelinta? On. Numero. Nyt ei vitkutella. Mitä Jussi on tehnyt? Se lähtee nyt. Numero. 443747. Minä kysyin, mitä Jussi on tehnyt? Ja minä vastasin, se lähtee nyt. Se on sen isä. Täällä lehtori Pikkarainen päivää. Voisitteko tulla hakemaan poikanne pois täältä koulusta, riehumasta? Jussi! Tää on sitä sun humanismias. Sinne se gangsteri katosi. Älä huolehdi, kyllä poliisit sen kiinni saa. Saatanan nakertoja, sinä! Miten sun kävi? Mikä tota pappaa vaivaa? En mä ymmärrä. Päivää. Olen Reino Keskitalo, Jussin isä. Täältä soitettiin. Mitä on tapahtunut? Missä Jussi on? Haistatti paskat koko koululle. Ei se muuta ole tehnyt. Miten se on mahdollista? Keskusradion kautta. No, mitäs nyt tehdään? Jussi lähti karkuun. Nämä sieltä jäi. No, ei kai tässä sitten muuta. Näke. Näke. Palataan asiaan.
Haistakaa vittu! Pidä nattoja. Hei. Anna vettä. Pete. Olis vähän asiaa. Kai sitä hakemalla löytyy. Yrittäisit poika vähän ryhdistäytyä. Kiitos samoin. Opettaja soitti. Älä nyt taas aloita sitä pinnaamista. Pane lapulle. Osaahan mä lukee. Maailman ympäri matkalla. Mun kanssani sä pääset kyllä Lohjalle asti, ja siitähän sulle ei ole enää pitkä matka.
Moi Jussi. Mä arvasin, että sä oot täällä. Pauke kuuluu pitkälle. Miks Faija kuuluu? En mä nyt kattoo. Ota hakkaa. Mikä veska tää on? Tää sun mutsilaukku. Ei. Kyllä tehty yks keikka. Älä. Minne? Ei viti puhu siitä. Älä. Hei vittu. Tää on helvetisti hintaa. Täällä on 700. Nyt lähti koheltaan. Aja ympäri ihan minne sattuu vaan. Anna mennä vaan. Ei mitään väliä. Go. Hei, nyt tota ystävyyden malja. Ai, sorry. Ai vittu suoraan öökaan. Tässä on vittu tuntuu. Tässä on tuntuu, mä sanon vaan. Onks tää pojat muuten rahaa? Mitä? Rahaa löytyy. On. Näytä vähän vittu saa. Chika nytte. Aja tällä ensin. Ei mitään väliä. Se tuli kuin kärpästä yhdellä iskulla. Mitään väliä. Anna mennä vaan vittu, ei tässä mitään hätää. Kiertele ympyrää. Gar kuule! Joo. Häh? Mitä? Mitä nyt? Vittu, mitä on loppunut? Paljon maksaa? 22 markkaa. Siinä on sulle 50. Pidä loput. Pidä loput. Ei oo rahasta kissaa. Ei mitään, ja haista paska kuule. Vittu, kylmyyden tää on vittu parempi kuskin. On nyt parempi, kun puhut sä vähän ittees. Ihme jätkä, sekoile tossa pikkuasiasta. Ei mitään väliä. Ai vittu, näin siis sit taksit koski herramasta. Ei ketään. Otetaanko kaljat täs näin? Ilman muuta. Ja muut ilman. Slummiystävyyttä. Oi, ei vielä vähän. No. Häh? No. Ei mitään väliä. Meillä on fyrkkaa, meillä on kaljaa. Lähetään menee. En mä jaksa juoda loppuun. Thank you.
päivää. Moi. Saanko tähän istua? No ei oikein mielellään. Mikä tein? Minkään nyt siitä. On, ei se on, ei mä olla sua mitenkään häirin. On Kalja. Kalja. Ole. Haluatko kalaa? No en halua. No mikä ettei? Eikö sitä voisi lähteä sinne? Älä nyt hermosta. No. Sulla kai sit pissit. Niin. Lähtekää nyt vetää sen. Saaks kokeilla? No ei, no ei varmasti. Ei me olla lähes yhtään mihinkään. Meillä on kiire. Lähtekää vetää. Ota kalli. No en varmaan. Ota pöydältä niin, ettei puke näy. Pääsit kokeilemaan. Pääs kokeilla. No ei saa. Kyllä anna pojun kokeilla. Siinä on sulla. Suomen valtakunnan raha. 100 kokonaista markkaa. Saat kaikki. Rahaa se vaan. Ihan. Anna mennä vaan, ei tässä mitään kuulu. Mitäs täällä pojat, lähetään ulos reippaan. Mitäs kun lähetään, käy sen? Haista vittuun kaljan tos noin. Lopeta paskia. Siitä vaan ulos. Lopeta. Huomenna uudestaan. Anna mun kaljat takas. Ei mitään kaljaa. Anna mun kaljat takas. Anna mun kaljat takas paskia. Kuulit sä? Ahaa, hiihaa, voi vittu. Lähetään vittuun taas. Mä pidän Anna turpaista paskapäät, vittu. Eikö kassi? Saatan, mä oon just kokeilemassa siitä saatana kusipäät. Ei vittu. Chica, joku on juonut meidän kaljat. Mitä helvettiä? Mä katon, onks täällä taus? On. Nää on tallella vielä. Rupetsä koisaa nyt paskia. Lopeta kusipäät. Ota kaljaa. En mä jaksa. Ota nytte. Lopeta. Vähän rupee koisaan nyt, lähetä nussiin. Mitä? Nussiin. Mitä ihan? Nussiin. Kypsää näistä, ei mitään pikkupillua. Oh. Lähetä heti. Oh jee. Yeah. Lähetä paljon turpaista paskiasta ensin. Ei sitä jaksa. Mennään dokaamaan. Jussi, hei. Chica, se tulee hyvä kamo. Iltaa. Jää meidän kanssa juttelemaan. Iltaa. No mites, teillä on hätänä? Ei meillä mitään. Lähetkö mukaan dokaa kaljaa? Ai, en lähde. Te olette vähän juonut kaljaa tässä vai? Ollaan. Koko illa? Ei vissiin. Lähde mukaan, meillä on kaikenlaista. Saa hieno ilta. Wow. Mitä vanhoja te oikein olette? 29. Ikävä. Me on rahaa ja kaikkea. Mä lähden kotiin nukkumaan oman mieheni luokse nyt. Älä lähde mihinkään. Mun omalla äijällä on 2 kertaa niin iso seku teillä molemmilla yhteensä. Vai haista se nyt. Ai mikä se vittu. Oh, kuule kiitti sulle taas. Arva mitä toi nyt tykkää tossa, kun sä käyt heti tarjoa sille kortti. Näkis vaan. Et sä näin, se oli aika innostunut, kato, kun kävi tolle hienosti puhua sille. Tollasille naisille pitää puhua hienosti, kun ne on tollasille vähän snobeja. Selma. Selma. Chica, sitten muihin. Pane kaljaa pimeä. Tytöt, hei! Tytöt! Tytöt, mitä vittu? Väliä liha vittu. Otetaan kaljaa. Chica, muihin. Jus. Ota kaljaa. Jätkät, hei, onks teillä röökiä? Oho.
No on se halu. Yhden. Saa sen enempää saanutkaan. Anna tuli kans. Niin, niin. Pääsisikö tota noin, sinne? Tänne. Ai minne? Kato, silkan haju. Mm. Onks fyrkkaa? On. En oo siitkin. Kato, sitä on niin aika pitusti. Se on 3 hunttia etumaksu. Ai. 2 hunttia. 3. 2. 3. Me kotis. Okei, 2,5. Joo. Menkää nyt sit. Ei kuule paljon paina. Onks sul paikkaa? Ainahan paikka löytyy. Haluan maistaa. Mesensä. Kaava Jaakko, no surahoja. Sä menet ensin. Surahoja! Älä mitä selitä? No en sä vaan. Tuleeko sieltä ketään? Kaava Jaakko. Taida tulla pojalla hommasta mitään. Ai saat. Oh. Täh, tuut Svekva. No tuleeks se toinen kundi? Haista paska. Ei oo kuule pula.
sato. Kato saa. Kiva kun tulit. No se on kepiksi tää dulla ja kahvi. No niin jatketa, hakkara on meillä. Et se tulis Lissu pelaa meidän kanssa tänne. Persettäks sä haluut vai mitä se mua jahtoo? Oh no! Käsi! Hei, Jussi tuli! Jussi, tuu pelaa! Mokaa nyt! Mihin sä oot menossa? Pitäis käydä himas. Mut mä en tiedä, onks faija siellä. Entä jos on? Se vetää mua turpaa. Eikä just piti saada turpaa. Pitäis saada vähän kuteita. Mä voin mennä soittaa avikelloa. Entäs joku avaa? Mä sanoisin, että ostaaks sieltä joulukortteja. Ihan totta, kävisit sä. Mitä annat, jos mä käyn? Mitä tahansa? En mä mitään tahansa. Ei siellä ollut ketään. Tuu mukaan. Hei, älä koske mihinkään. Ole toi. Lopeta. Sehän on kuin rotta. Mihin sä oikeat menossa? Tuu mukaan, niin näet.
Mutsi menis hirteen. Se kestäis kaksosten kanssa päivää kauempaa. Tuu silti. Mitä kello on? Vähän yli 4. Mun pitää hakea kaksoset hoidosta. Tuu sen jälkeen. Vittu, mä en kyllä kauan kestä. Vie kaksoset hoitoa, hae kaksoset hoidosta, vie puistoa, hae puistosta, vie paskalle, hae paskalta, vaikka toiselta ei olisi edes vielä tullut saatana. Mä heitän näin tuonne kauppaan ja sit mä menen syömään. Mulla jää nyt pari päivää väliin. Päästä illalla tulee. En mä tiedä. Voin mä tossa kuulemais koittaa. Nähdään sit tossa leffamaistelua. Sun kanssa on kiva olla. Mun täytyy mennä nyt. Muuten se ämmä heittää mut kadulla. Ei! Et sä voi tänne jättää niitä! Ei tää mikään narikka ole! Tapanne!
Hampuraani. 5,50. Sus. Terve. Samanlainen. Kaksi. Pistä se ensimmäinen ihan nopeasti valmiiksi, kun pitää laittaa pedolle. Kiitti. Oota hetki, mä tuun kohta. Ah!
Nimi? Pekka Tapio Yrjölä. Isän nimi? Äidin nimi? Juoksi juna alle. Se on meidän, meidän